Se pomppaa suoraan lapaa, niin siinä on vain norjalaispelaajan luistin edessä ja näin Morten Ask pelastaa kyllä aivan varman maalin. Ja uutta tulee. Taas on tyhjä paikka ja nyt se kiekko on häkissä. Tanska menee ottelussa 1-0 johtoon. Norja aavistuksen verran hallitsi peliä, mutta sitten aloituksesta kiekko pomppii. No nyt se pomppii sitten tosiaan sillä tavalla, että siinä on äärimmäisen helppo työ kiskaista häkkiin kiekko. Näin Alexander Sundberg maalin tekijänä. Ja Mats Hansen siirtyy sitten kentältä pois. Sieltä tulee Turesenin avaus laitaan. Sinne painaa perään Pärokke Schröder ja Ture Vikingstaa molemmat. Sitten Turesenin kova taklaus ja kiekko saadaan pelattua sen laukaisupaikalle. Ja siinä on sitten vuorostaan tilanne ja kiekko on maalissa. Patrick Turesen maalin edustalla. Siitä pääsee Schröder ensin laukomaan ja kova paikka siinä on. Mutta venäläispäätuomari näyttää maalia. Saa nähdä mennäänkö puhelimeen. Kyllä sinne puhelimeen nyt mennään vielä. Ei siinä nyt mitään epäselvyyttä tämän perusteella näyttäisi olevan, mutta joka tapauksessa tässä tulee laukaus vielä ja Turesen ohjaa kiekon. Ainoastaan katsotaan tietysti aina se, että siinä ei kiekkoa potkaista maaliin. Ja nyt on sitten niin sanotusti palikat laitettu järjestykseen ja sieltä tulee tuomio, joka on ilman muuta selvä, ei siinä mitään muuta vaihtoehtoa voi olla. Minnesota varasi hänet jo 4 vuotta sitten, mutta ei ole vielä avaustaan tehnyt NHL:ssä. Sitten tulee jälleen hyvää syöttö sinne maalin eteen ja maali on tyhjillään ja sieltä tulee sitten Jan Damkodin komea kuti. Olipa näyttävästi rakennettu maali. Tässä tulee tämä tilanne. Siinä on maali nimittäin tyhjillään, mutta eipä lähde Lykkeskov siinä yrittämään vanhanaikaista, vaan tarjoilee Damkodille. Ja Damkod kun näkee, että sieltä tulee passi suoraan kohti, niin ei muuta kuin täyttä eteen ja kiekko häkkiin ja Tanska johtaa ottelua 2-1. Lyö kiekon päätyyn, siellä on Tomi Jakobsen, vähän häneltä huolimaton pelaaminen, Morten Gren pääsee väliin ja sitten on jälleen tyhjä paikka. Erittäin hyvät harhautusyritykset siinä tulee ja sitten pääsee Spets karkuun. Damkod ei pysy millään kelkassa ja siitä hän tulee maali, jonka kiskaisee Anders Bastiansen. Pahemmanlaatuinen virhe ja se tulee Filip Larsenille, hän kompuroi siinä ja sieltä sporttaa sitten Lars-Erik Spets ja näin jättää näyttävästi taustalle nousevalle Anders Bastiansenille. Ja niin kuin sanottu, siitä olisi ilman muuta rankkari tullut, kun Jesper Damkod koukki. Kristensen itse paikkaa tilanteen ja nopeasti avaa myöskin siihen Mikkel Böttgerille. Böttger sisään ja saman tien lähtee sitten kuti. Tällä kertaa tulee myöskin maali, koska Morten Gren seuraa tilanteen. Ja kyllä tässä yllättävän helposti näitä paikkoja avautuu. Böttger ja sitten niin kuin näkyy niin Gren ja siitä taas pikkaisen pompun avustamana. Eli nyt se osuu Anders Myhrvoldin luistimiin ja siitä sitten Gren saa itselleen kiekon takaisin ja sinne se livahtaa kovin helpon näköisesti. Vikingstaa, Turesen, Schröder maalin edustalla, mutta aika, voisiko sanoa, staattinen tilanne tämä näyttää olevan, kun se kiekko pomppaa jälleen sinne Turesenille. Myhrvold lataa, ja nyt se tyhjä maali on! No nyt sitten Vikingstaakin osuu vihdoin ja viimeinkin, kun tyhjä häkki on 3. kerran edessä. Ja vielä kerran tämä tilanne, josta se kiekko kimpoilee siihen Ture Vikingstaan lapaan ja peli tällä 36-18 syntyneellä maalilla. 3-3, ylivoimamaali. Siihen maalin syöttäjäksi merkitään Anders Myhrvold. Bastiansen, Zuccarello Åsen, Morten Ask ja sitten Lund ja Mats Brygg puolustajana. Ja siitä se tulee se ensimmäinen paikka Zuccarello Åsenille. Hän huiskii ja lyö kiekon maaliin. Ja 41, katsotaan jälleen se tarkka kellonaika, kun näette vielä siinä todella pitkään hän saa huiskia. Ja joukkueen kapteeni Jesper Damkod saa pikkaisen nyt ottaa myöskin piikkiinsä tätä tilannetta, kun ei saa pelattua miestä siitä tilanteesta irti, vaan yrittävät kaikki huiskia kiekkoa. Tanska vie aloituksen välittömästi ylivoimalla ja nyt siellä on Daniel Nilsen ja Filip Larsen puolustajan parina. Siitä lähtee Nilsenin ensimmäinen kuti ja onpa tälli! Siinä ehtii 3 sekuntia kuluu ainoastaan rangaistusta, kun Tanska lyö pelin tasoihin. Täällä taululla se näyttää taas ihan jotain muuta, mutta ihalkaa siinä Daniel Nilsenin komeaa kutia. Tomi Jakobsen, Norjan 38-vuotias kokenut sotaratsu, ennättää ehtiä vain muutaman sekunnin siellä rangaistusaitiossa, kun tämä maali syntyy. Sillä ei ole väliä, Jonas Huule, jos painaa kiekon päätyy, Schröder, Jakobsen ja sitten siellä on Mats Hansen 4. lenkkinä, sitten se keskelle tulee se syöttö, Tomi Jakobsen! Norjan kapteeni on se, joka tämän ottelun ratkaisee! Tässä tulee vielä tilanne uudelleen. Se pomppii siellä pelaajien jaloissa ja välissä. Ja Tommi Jakobsen, tosiaan toinen maali.
Schröder saa kiekon Huuloisen roiskaasun jälkeen, kääntää siihen keskustaan. Daniel Nielsen epäonnekseen torjuu tämän laukauksen ja Tommi Jakobsen on sitten siellä maalin edustalla. Ja konkari laittaa Norjan jatkolohkoon.